Sitä asti, kun mä Mörnerin kanssa tein näitä tutkimuksia tästä Olkiluodon alueen maanjäristyssysteemeistä, ollaan oltu aiheesta hiljaa. Nyt pitkästä aikaa julkinen sanakin taas on innostunut seurailemaan näitä faktoja. Eli että Suomessa on tapahtunut yli 60 maanjäristystä jääkauden jälkeen, siis todella jättimäisiä 8-9 Richterin maanjäristyksiä ja jätti tsunameja. Nyt tästä aiheesta on tehty elokuva. Tämä on ihan suoraan niin kuin meikäläisiä Mörnerin tutkimusten perusteella. Ja katsokaa, mitä tästä löytyy. Tämä on Tieteen Kuvalehti. Artolaari 256 Fennoskand Mörner. No tuosta löytyy Tieteen Kuvalehti numero 13/2018. Täältä sivulta 4746. Maa voi järistä tuhoisasti myös Pohjolassa. Ikkunat helisevät ja rakennukset vavahtelivat. Maanjäristys, jonka voimakkuus oli 5,4, aiheutti Oslossa paniikkia vuonna 1904. Huomakaa. Tuolloin peruskallin jännitys purkautui vanhaa murtuma-alueella. Varsin maan uumenissa piilee Pohjolassakin uhka, joka on tuhonnut muualla jopa kaupunkeja. Ja tässä elokuvaa Oslon toiseksi suurin korkean rakennus pastitalo kaatuu Radisson Blue Hotelin päälle maanjäristyksen takia. Jotta näin voi tapahtua, maankuuren pitäisi järkyä todella rajusti. Täällä on tämmöinen elokuva. Oslo romahtaa valkokankalla. Täältä löytyy sitten kiharaiset kerrostumat kertovat maanjäristyksistä. Pohjolan maanjäristysaktiivisuus vaihtelee paljon. Vuoden 1900 tiellä maa järisi Oslon ympäristössä keskimäärin kolmasti vuodessa. Siis huomakkaa nyt puhutaan aivan toisista jutuista, joko mitä tähän asti on puhuttu Pohjolan vakaudesta. Ajatelkaa nyt siis kolmasti vuodessa, vuoden 1904 voimakkaan maanjäristyksen jälkeen aina vuoteen 1912 asti keskiarvo pysyi yli 10. Ja tämä juttu siis tiedettiin jo silloin, kun Olkiluodon alueelle tehtiin näitä juttuja. Ja puheltiin muka vakaasta Pohjolan kallioperästä. Täältä tuli lisätietoa. Ihan suora kylmää totuutta. Pohjolassa voi esiintyä melko rajujakin maanjäristyksiä sen takia, että alue ei ole ollut aina yhtä vakaa. Suomen, Ruotsin, Norjan ja Venäjän luoteisosan 3,5 miljardia vuotta vanhaa kallioperässä, eli niin sanotulta Fennoskandia kilvessä on syviä arpia. Korostan sana syviä arpia. Ne ovat peruskallion heikkoja kohtia, jotka voivat laukaista maanjäristyksiä, kun niihin vaikuttaa puristavat, venyttävät ja vääntävät voimat. Geologiassa näistä käytetään ilmausta jännitys. Pohjolassa maanjäristys aiheuttava jännitys johtuu etenkin kahdesta tekijästä. Kattokaa. Samaa, mitä mä olen puhunut teille. Tämä olen teille kertonut koko ajan tästä samasta aiheesta. Nyt se uskalletaan vihdoin ja viime varovaisesti tuoda esille. Eli Atlantista 10-20 000 vuotta sitten sulaneesta jäätiköstä Pohjanlahden kohdistuva vaakasuora työnnös Keski-Atlantin halkeamaan vyöhykkeestä, jossa syntyy uutta merenpohjaa. Kallioperä liikkuu täällä kuitenkin myös pystysuunnassa, koska maankuori suoristuu vieläkin painuttuaan kuopalla viime jääkauden kilometrien paksuuden jääpeitteen painosta. Vuoden 1904 maalistus jännitys, joka kertoo vanhan. Tässä puhutaan sitä, mitä Mörnerikin kertoi, eli kallion
nousu täällä Suomen kohdalla Olkiluodon alueella, se on semmoista 800 metriä. Ja sitten tämä tosiaan tämä Atlantin levitys, niin se on semmoinen 5 senttiä vuotta kohden. Ja sitten tämä puhut aika rajuakin kieltä, Oslon hautaan pommi. Eri puolilla maailmaa on koettu ainakin 17 maanjäristystä, joiden voimakkuus on ollut yli 7, vaikka ne ovat sattuneet mannerlaatan sisäosissa. Esimerkiksi viikon aikoina tuhoisin maanjäristystä tapahtui 2001 Guajaranissa, Intiassa, kaukana järjestysherkästä alueesta Listerin asteikosta. Sitten tässä puhutaan tämmöinen kartta. Tämä on hyvin näkee suora. Tästä on tarkka Suomen GTK:sta vaiettu, mutta tässä niin kuin näkee, miten pohjoilla halkoo näitä saumoja. Tässä menee näitä. Ja mielenkiintoista, että tästä on otettu pois sitten tämä kaikki Slookisin sauma. Voiko heijasta? Eli tämä sauma, mikä menee tästä menee niin kuin koko homman läpi. Eli se tulee täältä, menee näin. Ruotsin suurten järvien kautta tästä Olkiluodon läpi tänne Laatokan pohjoisreunalle menee tänne Venäjälle. Se halkoi se koko tämä systeemi. Eli tässä on sitten, täällä on halkeama, mikä menee Pyhäjoen läpi. Sitten täällä on tämä hammaskuvio. Tästä menee tästä Loviisan edustalta. Tästä menee yksi halkeama. Mutta kaikki suurin ja massiivisin, niin kuin näette, niin se on tosiaan lähti tätä tuosta Skotlannin alueelta, menee tuolta läpi. Ja Oslon murtuma, Oslon olisi pitänyt murtua. Tässä selitetään sitä asiaa. Ja sitten täällä on suora. Uusi merenpohja rutista kallioperä, eli juuri tämä puristus, mikä on. Tämä on mielenkiintoista, että tämä Olkiluodon sauma on kyllä merkattu tähän puristussaumana. Siis tämä menee tässä. Ja tuossa on. Että se johtuu nimenomaan tästä Atlantiselänteen laajenemisesta aktivoituna tämän jääkauden jäljeltä. Eli tässä onkin jääkauden paine kummittelee yhä. Tää puhutaan 8 mm vuosivauhdista. Ja tuossa se sanotaan suora tämä jääsuuri 10 000 vuotta sitten. Paine väheni ja maankuori alkoi ojeta. Maa on kohonnut jopa 800 metriä heti jäätikön jälkeen. Kattokas. Heti jäätikön häviämisen jälkeen maa järisi usein rajusti. Siis tämä on juuri sitä, mitä Mörnä sanoi, että hän on laskenut 63 jättimäistä maanjäristystä tällä, just näillä alueilla, näillä Itämeren alueilla, tämä Suomen ja Ruotsin kummallakin puolella. Mutta niin kuin asiahan kuuluu, niin GTK ja Stuki ja TV on vaatinut, Supo on vaatinut ankaran kovan kurin tähän, että näihin Suomen rajarailoihin ei saa puuttua, niistä ei saa kertoa. Tämmöisiä. Ja se on nyt lähinnä surullista se asia, että nämä kyllä hyvin tiedetään ja sanotaan vielä, että Pohjoismaissa tämä sedimenttiluonne on juuri semmoinen, että se niin kuin pahentaa tätä tilannetta, mutta mitään ei saa kertoa, mistään ei saa puhua, koska ydinvoimateollisuuden illuusiot stabiilista kalliosta täytyy ylläpitää. Mutta mielenkiintoista tässä asiassa on, että nämä meikäläisen esille tuomat totuudet kuitenkin alkaa jäytämään ja löytämään sen tiensä tuolta ulos. Ja mennään eteenpäin.